Noniin. No niin, yritän. Tolle! Näit sä? En. Sano vieläkin tossa sitä. Tossa. Eikö tossa? Puolet tiukka sanotaan. Noniin, jos keulatat Antoniin päin, sä oot vitus. Ei oikeesti. Antto, mä saan mitä mä keulin päin. Ei. Mä oon tästä katsoin oli ylös. Keuli. Noniin, anna mennä keuli. Älä tuu mua päin. Käänny! Älä kaadu taas. No niin, hyvä, et kaatunut. En mä ikinä. Sä et oo ikinä kaatunut. Mikä sit toi jälki on? Ranne. Ranne murtu. Ne revähti. Nostatko keuloihin yli? Sillä et sä niinku meet silleen. Yli. Noniin. Ai so! Mennä sit flomaa. Enhän. No sä olit... Jolle. Niin veinasit. Tää tulee näyttää niin tyhmältä tubesta. Läkuvammo. Kuvaa! Sekä sattuu käteissä meet tohon puskaan.